Hellurei ja tervetuloa taas uuden jakson pariin. Mä oon Janita ja tässä mun vieressä istuu mun hostipari Grete. Moi, minä täällä taas. Ja once again. Once again. Ja tämähän on siis tosiaan meidän Blokkaa mut muru podcast. Ja joo, tosiaan tervetuloa uuden jakson pariin. Joo, ja me edelleen kuvataan täällä Forest Studioksella. Mielestäni sanoa Riihimäellä, mutta tämähän on Pitäjänmäki, missä me ollaan. Niin just niin. Joo, ei me Riihimäellä kyllä olla. Meni ihan sekaisin. Noniin, onneksi ei mennyt. Onneksi ei mennyt. Mutta täällä sitten voi kuvata podcastia, jos tahtoo. Jep. Yhtä hyvä kuin meidän. Joten nettisivujen kautta vaan vaikka yhteyttä, niin rimpauttelee, sieltä löytyy numero, niin tänne sitten pääsee tekemään yhtä hyvää sisältöä kuin mitä me tehdään. Toki meidän edellinen jakso meni vähän jäppäilyksi, niin tänään nyt sitten tehdään vähän aihesisältöä. You're very sorry about that. Joo. Oli vähän tylsät tarinat. Joo. No niin, mistä me tänään puhutaan? No tänään meillä on aiheena semmoinen kuin miesten somen käyttäytyminen. Ja nyt puhutaan niin kuin Instagramsista. Joo, ja tähän aihe lähti siitä, kun me oltiin tosiaan Kuopiossa nyt sitten työreissulla ja ajeltiin sitten autoa siellä. Ja sitten ruvettiin puhua yhdestä miehestä, että mikä on vähän semmoinen niin kuin ik hänessä, kun Grete vihdoin oli silleen, että I'm done. No more boyki. Joo, niin haluatko sä kertoa, että mikä se ik oli? No siis tää on niinku mun henkilökohtainen mielipide taas vaihteeksi, mutta mä saan ikin, jos mies seuraa paljon ihmisiä. Niinku paljon. Joo. Jos sua seuraa vaikka 800 ihmistä ja sä seuraat 700, miten sä tunnet noin monta ihmistä, kysyn vähän vaan. Mä seuraan 500 ja siihen 500 sisältyy mun kaverit, puolitutut, työkaverit, perhe ja tällaiset. Niin. Ja jotkut tämmöiset randomit influencerit, ketä mä seuraan. Niin. Ja ne mahtuu kaikkeen siihen 500. No miten joku jätkä, joka asuu vaikka jossain Keravalla, tuntee 800 ihmistä? Se oli henkilökohtainen hyökkäys Keravaa vastaan. No ei se tuli nyt ekana. No vaikka siellä Riihimäellä. Niin. Miten ne tuntee noin monta ihmistä? Ja onko ne jokaisesta silleen, että seuraanpa nyt? Niin, tai siis kun mä itse seuraan jotain päälle 600 ehkä. Joo. Mä just kävin läpi, kun mehän on ollut vähän semmoinen, että kun joku mies rupeaa juttelemaan mulle, niin mehän painaa sitä seuraannappia, en tiedä minkä takia. Alaks aina seuraavan joka ikistä poikaa? No joo, kun mä oon tämmönen kaikkien kaveri. Mä saan niin ikin susta niin vähän. Niin mäkin sain. Ja sitten kun mä käyn aina läpi jossain vaiheessa, mä olen, että minkä takia mä tätä ja tätä seuraan, mä lopetan nyt seuraamisen. Mut niin minun mielestä se on vähän niin kuin red flag, jos se mies seuraa vaikka oikeasti 1000 ihmistä. Ja sitten kun sä avaat niitä tai katsot, että ketä se seuraa. Ja siellä on koko Helsinki. Siellä on koko Helsinki. Ja. Niin se on vähän silleen. Ja eilen just puhuttiin Milliksen kanssa siitä, että kaikki ketä ne miehet seuraa, ne seuraa aina nyt samoja tyttöjä kaikki. Niin on, juu. Aina samat naamat vielä kaiken lisäksi. Niin on. Että onko niillä kaikilla sama naismaku vai onko Suomesta loppunut naiset kesken? Tuopa vasta kysymys onkin. Eikö mietinpähän vaan? Että kommentoikaa alas, että onko Suomessa naiset loppunut kesken. No voi olla, en tiedä. Tai onko niinku meidän oma miesmaku noin vitun paska, että... Minun on, voin myöntää. Ei, mutta oikeasti mä mietin, että mistä jengi löytää seurattavaa. Niin. Ja kyllä minulla ainakin tullut sitten semmoinen olo, jos se mies seuraa 1200 ihmistä. Ja no mitä, jos se on nähnyt 1200, säkin voisit olla tuossa tilanteessa. Juttelet 1200, niin yhtä kiva, seuraa. Joo. Niin sitten on vähän semmoinen, ei tule semmoinen spesiaali olo. Ja muutenkin mun mielestä se on tosi green flag, jos, tiedätkö, mies ei hirveästi päivittele somea. Minusta se olisi ihanaa. Joo. Ja sen takia mä haluaisin nyt niinku tämmöisen poikaystävän siis, joka ei tee somea. Joo. Tai jos sä postailet jotain vatsalihaskuvia sinne someen, niin miksi sä postailet niitä ketään varten? No mutta nyt mennään samaan varmaan kysymykseen, kun mä postailen pyllykuvia, että ketään varten mä niitä postailen. Sulla on hosti jalassa. No se on totta. Toistaiseksi. Voisi silläkin olla paidat päällä. Niin, hyvä pointti. Koska hyvä, kiittipelastuksesta. Jos on tarpeeksi tiukka trikoopaita pojilla, niin kyllä näkyy läpi. Mä sen sanon, oon nähnyt kuvia. Ootko? Oon. Oi. Joo. Oon nähnyt kuvia. Miksi mulla on ihan semmoinen olo, että tää on jostain tietystä kaveriporukasta? Ei oo. Ai ei oo, okei. Joo. Mä voin netossa, että jakson jälkeen sitten niitä kuvia. Ei, mä tiedän, kenessä sä puhut. Tiedätkö? Ehkä. Alkoi ihan jännittää. Juu. Joo, no mut kuitenkin. Niin sitten, se poika, kenestä mä sain ikin. Niin. Joo, just se. Joo, kyllä sä oot näyttänyt ennenkin. Joo, on tainnut näyttää vähän vatsalihaksia. Mut niin mä en niinku ymmärrä. Ja sit kun mä en niinku halua tollaista niinku poikaa, mä haluaisin tommosen, tiiäks, kuka seuraa niinku paristaa ihmistä. Joo. Koska toi on niinku, se siis silleen, että mä vertailen tosi paljon aina itseeni niinku tämmöistä Instagram tällaista juttua. Koska sitten kun mä oikeasti tiedän niin paljon jengiä, niinku mulla on niin paljon tällaisia moi tuttuja tällaisia niinku silleen,
Mutta silti mä seuraan vaan 500. Niin mä en ymmärrä, että miten joku, joka ei tunne ketään, seuraa noin saatanan montaa ihmistä. Niin. Sitä mä en ymmärrä. Ja se on vielä paha, jos ne on sitten, ne on niitä samoja likkoja kaikkea, sitten jotain tämmöisiä IG-malleja, tiedätkö, piksut päällä pelkästään BBL. Ja sitten ne on sulle silleen, että mä en ymmärrä, kun sä laitat tollaisia kuvia Instagramsiin. Ihan oikeasti. Okei, mitäs mieltä sä oot siitä, että jos oot vaikka parisuhteessa, niin pitääkö sen miehen postaa kuvia sinusta? No se vähän riippuu, minkälainen sen somekäyttäytyminen ylipäätään, että jos se viimeinen kuva vuodelta 2016, niin ei välttämättä tarvitse laittaa musta mitään sinne. Niinpä. Mutta se, että jos mä vaikka esimerkiksi, jos me seurustellaan nyt ja vaikka mä aina tägään sen johonkin, sillä vaikka piilodäkään, kun mä en oikein däkäile ketään sille näkyvillä ikinä. Joo, niin mä aina piilodäkään kaikki. Niin sitten, että jos ei se nyt ikinä haluaisi niinku jakaa vaikka sitä omaa storya, että se seurustella mukaan, niin se olisi vähän outoa. Tai sille, että kaikki sen postaukset olisi semmosia, että niinku vaikka story-postaukset, jos ei nyt niinku feed-postauksia tee, mutta silleen, että mä en niinku vahingossakaan näy edes niinku kynttä tai mitään. Niin. Sitten se olisi vähän silleen kind of weird. Niin, kun me on vähän samaa mieltä, että jos sä et muutenkaan postaile mitään, niin ei tarvitse siinä vaiheessa laittaa mitään. Mutta siis mä mietin vaikka mun edellistä parisuhdetta, kun mä en ikinä näkynyt, tai joskus alkuaikoina jossain storeissa näy, mutta ikinä hän ei mistään minusta feediin laittanut mitään. Ja hän oli aina silleen, että joo, hän laittaa, kun on jotkut kivat kuvat. Niin vittu ei laittanut ikinä. Joo. Ja nyt mä ymmärrän jotenkin kind of, että miksi hän ei sit halunnut kuitenkaan näyttää, vaikka meillä nyt julkinen parisuhde olikin, mutta sitten tulee vähän ikävä fiilis, jos kuitenkin päivittää sitä somea. Niin. Joo. Vähän niin. Mä en tykkää. Mä oon sitä mieltä, että jos, tai silleen, että jos sä oikeasti päivität somea, niin musta niin se kuuluu. Sen mä ymmärrän, että jos haluaa pitää yksityisenä sen, että kuka se on. Joo, se on täysin fine. Se on on täysin fine. Mutta niin nyt puhutaan siitä, että ei niin vahingossakaan. Niin niinpä. Tai silleen, että jos sä lähdet vaikka johonkin romanttiselle lomanmatkalle, niin että sä postailet vaan yli yhdestä palmusta kuvaan ja oot silleen, että aha, tässä nyt golfailemassa. Tai että vaikka postaat siitä vaan, että golfiimassa siellä kentällä näin. Just näin, tolleista niin siitä kun laitat vaan kuvia, mutta sitten oikeasti oot käynyt jossain hienon dinnerille ja ottanut kuvia, mutta sä et ikinä postaa, niin se on vähän outoa ehkä. Niin on. No mitä mieltä sä muutenkin tolleen, että tavallaan, että jos joku lähestyy sinua vaikka niinku Instagramin kautta joku mies, mitä ajatuksia? Voiko se toimia? Saako se sinun huomioon? Sanotaanko näin, että jos joku laittaa mulle IG:ssä moi, niin en edes avaa sitä. Tai jos se laittaa, että ootpa kaunis, niin en avaa sitä edes. Ikävä tolleen, ootpa kaunis. Vähän ikävä turva heti alkuun. Me tehdään vielä joku jakso tästä, että miten niinku ihmiset slaidaa toistensa DM. Se on aivan kauheata oikeasti. Yksi mies veti hyvin kuule oikeasta narusta. Jäi heti koukkuun. Ei ole kyllä juteltu se enempää nyt sitten, mutta kun mun koiralla on Instagram. Joo. Niin jumalauta oli ovella. Mies se meni sinne mun koira Instagramiin laittaa viestiä, että mitähän siinä oli. Ei, mun on ihan pakko kaivaa se. Se oli niin hyvä. Mutta toi on kyllä hyvä taktiikka mun mielestä, että sä meet tota kautta. Mäkin ehkä syttyisin tolle. Joo, kato. Kohta fanin IGDM on täynnä. Mutta siis niin aivan loistava taktiikka. Woof, sano mammalle terkkuun, että tulee treffaa mua. Ja kuule Janita on silleen, että nonni, nyt vastataan tälle miehelle. Aika ihana. Niin oli. Toi oli hyvä. Eikö se ollut? Joo, tolla ääni. Koska ei ollut perus silleen. No menitkö treffaamaan sitä? No ei, kun tää oli nyt siihen aikaan, kun 247 oli niin töissä, niin eihän tässä kun nukkuukaan kerennyt. Aivan. Niin ei tässä nyt ole ketään kerennyt treffailla. Mutta aika hyvä. Joo. Ääni tolle. Joo. Mutta mun DM:ssä on vaan, mä voin kertoa sulle, mitä mun DM:ssä on. Siis tyli, moi, oot kaunis. Joo. Mennään katsoa pyyntöjä sitten. No tänään tuli, että oot mun woman crush. Aiku kiva. Ja niin moni mun poikaystävistä seuraa tätä poikaa, että mä en edes voi niinku avata tota. Ja kuka se on? Sitten täällä, ei kun toi on joku niin random oikeasti, mä niin se. Sitten tähän mun hyppyvideoon tuli, että miten tää tehdään, ja sitten semmosia seksiemoita. Siis hyppäsin tuolla kadulla vaan, ei kun mietin oikeasti vaan. Tai sitten tällaisia, että jengi reagoi näitä taputusemoja, tässä on johonkin hottiskuviin. Välillä mietin, että mitä. Mitä haluat taputella sitten? Ja sitten joku kysyy, että ootko malli? No en ole. Kiitos kysymästä taas. Mitä muita täällä on? Mitäs parkana on? Kysymysmerkki. Siis miksi sä kysyt? Mitäs Kuopiossa? Kysymysmerkki. No vittu siis mä en, niinku, tai sit toikin, että kelpais. Ja sit tommoset.
Fannin ikin. Lopettakaa. Mutta voin sanoa, että jos joku laittaisi Fannin IGC, että moi, että haluan viedä sut mamman treffeille, että onko mammalla kiirettä, niin varmaan heti syttyisin. Juu. Kyllä oikeasti tommonen niin lähtee sitten. Joo, toi oli niinku yksi parhaista. Ovela, joo. Niin jo. Ja sitten tulee heti semmoinen, että toi on ihan hauska. Niin no. Hyvä tyyppi. Joo. Joo. No mitäs mieltä sä oot siitä, että miehet kommentoi, tai siis anteeksi nyt, mutta vaikka varatut miehet kommentoi muiden tyttöjen IG-kuviin vaikka. Ihan oikeasti voin kertoa, jos minun mies jotain tuommoista kommentoisi, niin oikeasti niin painu helvetti. Hävettäisi ihan hitoasti. Mutta jos se on kaveri, jos ne on niin hyviä kavereita. No siis jos ne on kavereita, niin siis no, älä nyt tommosia niinku vink-vink-hymiöitä laita, mutta siis sille sit saa niinku kommentoida. Joo, mutta missä se raja menee? No. Mihin asti sä uskot, että on kavereita? No kun me on niin tyhmä, että mä uskon niinku loppuun asti. Ei minun hälytyskellot missään vaiheessa. Okei, se haittaa, jos sä liäkkeellä laitat. Kuuma varmaan oli tuolla. Ai se laittoi sulle alaston kuva, tosi kiva. Ihanaa, kun se jakoo sulle tollatteenkin. Eikö ihan järkyttävää oikeasti. Okei, no mitä mieltä sä oot siitä, että... no nyt just kun puhuttiin äsken siitä, että kun sua ei postata, mutta mitä jos sun eksä postaa sua ja sit sillä on uusi tyttöystävä, mutta se ei poista susta mitään vanhoja kuvia tai mitään. Mitä mieltä sä oot siitä? No, niin. Tai Instagram on täynnä eksän kuvia. No minä mietin siis, kun miehän jätin tosi pitkäksi aikaa minun eksän kuvat. Joo. Just sen takia, koska minä en halunnut, että kaikki tietää, että me ollaan erottu, jotta me saan käsitellä se itse rauhassa. Joo, ihan validi syy. Joo, mutta tietyllä tapaa niin minun mielestä se on kuitenkin niin kuin mennyttä elämää. Tai silleen, että... Mutta mitä mieltä sä oot siinä vaiheessa, jos... Tää on hypoteettinen tilanne. Joo. Mitä jos sun kuvat on sun eksän IG:ssä ja ensimmäinen, ja se nykyään seurustelee toisen naisen kanssa, mutta ensimmäinen, joka sieltä tulee vastaan, on sun naama. No toi on vähän jos outoa. avaat ekan kohokohdan ja siellä on sun kuva susta tai videoita susta, kun ootte yhdessä reissussa, niin minkälaisia fiiliksiä se herättää sussa? Ihan hypoteettinen aina jos minä olen se eksä. Joo. No en mieti, kyllä mä pitäisin ehkä nyt vähän sitten outona kuitenkin. Tai niinku se on ihan sama, että jos sä sellaat sinne jonnekin ja sieltä nyt jostain, teikö kun on niitä kuvakaruselle ja siellä on joku mun kuva, niin that's fine. Mutta mä oon se eksä. Ai sä oot se eksä? Joo. Oi kun kiva, no miltä siusta tuntuu? Kerropa meille. Mä en osaa käsitellä tätä asiaa. Siis onko siellä vieläkin niitä? Avaappa se ja kato. Ensimmäinen kohokohta, niin siellä on Kersti YKK ihan lomamatkalla sitten. Ja kuitenkin erosta on jo vuosi. Siis en mä nyt sano, että pitäisi niinku ehkä poistaa, mutta eikö toi silleen vähän outoa, että jos ulkopuolinen näkisi hänen Instagramissa, varmaan luulisi, että se seurustelee mun kanssa. Niin. Vaikka sillä ihan uusi tyttöystävä onkin. Niin onkin. Täällä se likka kuule haukottelua. Minäkö ihan siellä haukottelen siellä haukottelu. Joo, täällähän on... Okei. Tämähän on tosi hieno kuva. Siellä ihan on. Niin, jäätelöllä. Kannattaa käydä katsomassa. Okei, vähän outo. Että jos sulla tulisi vaikka deittiä pistollinen vastaan, niin mitä mieltä olisi? Tai jos olisi se uusi tyttöystävä, niin olisiko silleen, että oi ihanaa, kun se pitää ton eksän kuvat tuolla. Että niin ihanaa, kun se on kuitenkin yhteistä elämää ollut sitten. No ei, okei, toi on vähän outo tunnelma. Ja siis mähän, kun mä poistin ne sit jossain vaiheessa, koska no, mä en nyt halunnut, että ne mun eksän kuvat on enää siellä, niin siis mulla oli jotain jäänyt sinne, niin jengihän tuli minullekin silleen, että ai siellä ootkin varattu. En oo. Mun lukee kans yhdessä IG-kuvassa, kun ihan sikan moni tulee aina silleen, että ai sulla on poikaystävä, kun mulla on siis vuodelta 2016 mun homopoikaystävän kanssa, homokaverin kanssa kuva. Ja missä luki tyyliin babes tai jotain. Niin mä olen joutunut kirjoittamaan sinne kuvan alle, että tämä on sit mun homokaveri. Kiitos kun scrollailit tähän asti. Ootko? Joo. Oi joo. Mulla on mennyt niin hermot tohon. Joo. Ei jaksa. Mutta mä oon kyllä poistanut kaikki mun eksän kuvat siis. Joo. Ei, mä tarvin niitä sinne. Niin. Tai silleen, mä olin vaan silleen, että kun aluksi mä olin silleen, että en mä halua poistaa, nyt on ihan niinku väliä. Kun mähän salailin myöskin mun eroa ihan sikapitkään tai silleen, siihen asti kun se tuli silleen julkiseksi. Mutta sitten mä vaan poistin, mä olin vasta Ja nytkin mä aina ahistaa, jos mä löydän jonkun pojan, vaikka jonkun kivan, niin komean. Niin toi on tosi vaikea silleen lähestyä, koska jos siellä on tyttö, mä oon tosi girl, niin mä en halua lähestyä sitä. Mutta viitosta, kun mä tiedän, kun kuva on niinku vuodelta 2016, että seurusteleeko enää. Niin, se on kyllä ihan totta, koska en mäkään niinku... Pitäisi olla joku postaus. Moi, olen nyt eronnut tästä eteenpäin kaikki, tiiäks? Totta. Tai kun Facebookissahan on se parisuhdestatus. Niin semmoinen pitäisi olla kuule Instagramissa. Joo, mä poistin sen Facebookissa, se olisi varmaan edelleen siellä muuta. Se meidänkin. Mä rupesin nyt miettimään, että onkohan mulla tyyli mun ensimmäisen poikaystävän edelleen siellä joku. Ehkä se Janita vielä seurustelee sitten. On muuten pitkä parisuhde. Se on kyllä varmaan 7, ei kun mitään, että me osaa laskea. Ainakin varmaan 15 vuotta ollaan kuule yhdessä sitten oltu. Aika hyvä. Joo.
Joo. Mutta silleen, että jos sä löydät jonkun profiilin, niin mikä niinku kiinnittää sun huomioon niinku miehissä? Onko se semmoinen, että siellä on vitusti kuvia, sikana seuraajia, tämmöisiä niinku cooleja poikia? Vai onko se just se, että niillä on 30 seuraajaa ja siellä on koirasta kuvaa? Ja... No kyllä se on green flag, että jos se on nimenomaan se, että siellä ei ihan hirveästi ole seuraajia. Jengi aina luulee, kun esimerkiksi jos mäkin puhun vaikka jollekin, ne on aina silleen, että sä et varmaan mua tahdo, kun mulla ei ole... Mitä? Ei, kiva kun ei mä ihan innostun vaan, tiiäks. Niin no. Tai silleen, että jos on silleen yksityinen niin tyyppi ja silleen. Siis kyllä, jos minun pitäisi valita, että onko minun tuleva kumppani, onko se joku somestara versus, että yksityinen henkilö, niin 100 sadasta se yksityinen henkilö. Joo, se on just näin. Jep. Ei kyllä olisi kukaan, niin kuin, kenenkään niin. Ei. On toki siis silleen, niin no, kun mä en itse hirveästi lähesty ihmisiä, tai silleen, että ehkä sellainen Instagramia on silleen, onpa kiva laittaa, että mua ei hottis tai mitään tämmöistä, mitä Grete ehkä laittaisi. Siis, te ette usko, mutta mä löysin poikaystävän. Se oli niin komea. Ja mä laitoin sille viesti, että okei, hottis. Ja se ei koskaan vastannut mulle, niin mä vastasin sille, että haloo, ja se ei vastannut siihenkään. Joo, tää oli vähän ikävä. Mutta se oli Tinderin syrjähyppy. Siis niin se oli Tinder. Mä muistin, se oli IGs. Ei, kato, kun mä näytin sulle sitten sen IGn, mutta se oli, siis se oli ihana, tosi niin silleen yksityinen, tai silleen niin tosi vaikeasti löydettävä Instagrami. Sille ei mitään yhteisiä tuttuja, eli niin lisää green flageja. Ja mä olin ihan silleen, että toi on komeakin mun mielestä, että Herran Jumala. Niin sitten mä laitoin sille siellä Tinderissä viestiä. En mä kyllä mennä puhua siellä Tinderissä. Siellä on vaan jotain ihan ihmepoikia. Joo. Ei, kun mä sen takia just mietin, että pitäisikö ottaa se hinsi, kun mä en niin jaksa. Mutta voisin vähän ehkä jutella jollekin. Niin, siis vähän nauratti tuolla Kuopiossa, kun vähän Greten kanssa vähän swipeailtiin huvin vuoksi. Ja saakeli samat miehet molemmilla. Niin yksikin laittoi mulle, kun mä en ollut vähän aikaa vastannut, että Janita, annan sulle piiskaa. Mä olin silleen, hold on. Että sä olit just Greten tuolla niinku keskustelussa. Mitäs mä nyt yhtäkkiä saan piiskaa, että nyt jengi rauhoittuu sitten. Joo, mä en ole vieläkään vastannut sille. Joo, en minäkään. Se oli niin vähän, joo. No se oli vähän. Sori piiskapoika, jos kuuntelet tätä, mutta ei tahota piiskaa nyt. Ei. Ja toi on outo toi käyttäytyminen. Miksi sä oot niinku kaikkien niinku saman tyttöporukan niinku DM:ssä? Niin on, ja sitten tuohon Instagramiin liittyen, niin tiedätkö, kun sä swipeilet siellä Tinderissä, niin jos meistä ei tule mätsiä, niin älä jumalauta tule sinne minun DM:ään. Se on syy, tulit vastaan Tinderissä. Joo, älä. Mutta mitä jos sä kuvittelee, että sä oot vahingossa swipannut sen pois? No kun en oo, sit mä etin se itse. Tai mitä jos sä ajattelet, että se et ole vaan nähnyt sitä vielä? No sit sen aika tullaan, kun tiedätkö, kaikki tapahtuu silloin, kun nyt on tarkoituskin tapahtua. Nyt jengi rauhoittuu sit tässäkin asiassa. Tulit vastaan Tinderissä. Pitäisikö meidän nähdä? Ei pitäisi. Ei. Niin. Siis nämä on näitä outoja aloituksia, mutta mä oon sitä varma, että jos äijä ei kertoisi, että mä oon tullut Tinderissä vastaan ja se laittaisi mulle jonkun kivemman niin viestin, niin sitten, tai just tommosen koiraviestin, niin mä olisin ihan se, että vau, hauska tyyppi. Joo. Hyvä lähestymistapa. Joo, ja itse asiassa yksi mies lähestyi, kuka on itse asiassa tämä sporttipoika, urheilijapoika. Oi, joo. Niin hän lähestyi myös siis DM:ssä. Okay. Sieltä tuli jotain, haloo, kuuleeko sporttinen Janita. Sitten mä olin, että okei, no tää oli vähän hauska. Niin oli siis. Erikoinen, hauska. Joo. Ja sitten mä vasten tyyliin, haloo, Janita kuulee. Joo, hauska. Tämä juuri, siis hauska sytyttää. Niin. Kun ei sen tarvitse olla niinku kummonen viesti. Ja mä voin sanoa, että jos joku laittaisi mulle DM, että haloo, niin mä olisin varmaan se, että that's my guy. Ihana mies. Tai silleen, että musta olisi niin läppä. Joo. Mutta voin sanoa, että heti jos joku oli vaikka silleen, että katselin tänään sun storissa, että olitpa niin upeana siellä. Tahtoisitko lähteä joskus kahville, niin en tahtoisi. Joo. Kiitos. Minulla kiirettä. Mutta jos joku laittaa mulle viestiä, että haloo, vastaa, niin sit mä olisin vaan, että okei, mitä asia sulla on? No mitäs mieltä sieltä näistä miehistä, ketkä on kaikkien tuolla DM:ssä? Ja sitten tullaan vielä siukin DM. Mä voin kertoa tarinan nyt. Meillä on yksi tämmönen poika, joka on oikeasti koko Helsingin DM:ssä. Mä vannon sen, joka ikisen DM:ssä. Se puhuu tällä hetkellä mun 2 hyvälle kaverille saman aikaan. Ja ne molemmat kaverit on maininnut, että ne on munkin kavereita. Ja nyt tää päätti tulla munkin DM:ään. Millä logiikalla? Mitä sä tahot, että mä sanon sulle? Mulla ei tarvitse tulla asentaa verhoja. Mulla ei ole edes kotia. Ei tarvitse tulla. Joo. Ja sitten hauskin tässä on tää, että me ollaan kaikki lähdössä Balille niin kuin yhdessä. Niin hänkin sitten päättää tulla sitten Balille. Niin mä mietin, että pitäisiköhän varata yhteismajoitus ehkä. Joo. Säästettäisiin vähän rahaa ja
Saisitte lirkutella meille kaikille vaikka siellä altaalle sitten. Vähänkö olisi kiva? Varmaan Voitaisiin pyytää lirkuttelisikin pari meillä kaikille. tyttöä lisääkin, niin sitten sillä on oikein mukavat sitten. Että jos kyllästyy seuraava. Ja tiedätkö, miten helppo olisi pyytää ihmisiä sinne lisää, kun ihan sataa varmasti se on niidenkin DM:ssä, vaikka ei tiedettäisi. Joo. Joo, ihana mies. Se olisi ihana juu. Ja kun mä oikeasti mietin, että mitä ihme. Ja siis luuleeko se tyyppi, että me ei puhuta? Niin, varmaan luulee. Siis mä oikeasti vaan niin mietin, että miten tää voi olla niin mahdollista tämä tilanne. Jep. Okei, tuli taas mieleen. Mitäs mieltä sä oot sellaista? Tiedätkö, sä avaat sun Instagramia ja katsot, että mitä sieltä tapahtuu. Ja siellä on nyt Jorma-Pekka tykännyt sinun kaikista kuvista. Niin mitäs tuntemuksia tämä herättää? Jorma-Pekka vähän siis pilaa nyt fiilinkiä. Ja pilaa myöskin statistikkoja sitten varmaan. Totta. Menee nekin pilalle tuossa Jorma-Pekka. Jorma-Pekalle nyt semmoiset terveiset sitten, että jokaisesta kuvasta ei tarvitse tykätä. Mm-hmm. Ja myöskin jokaisesta storista, jonka postaan, ei tarvitse tykätä. Joo. Mutta mä oon huomannut yhden jutun. Kun mä en näe Instagramissa siis, että ketkä on tykännyt mun storeista, paitsi jos sitten on mennyt 3 päivää ja tulee se raportti vähän niin kuin. Joo. Mä en näe niitä. Tosi moni muu näkee, mutta mä en näe niitä. Mulla ne häviää aina jossain vaiheessa. Joo, mä näen 3 ensimmäistä sen enempää mä en näe. Ja jos ne vaihtuu koko ajan, on aina jotain randomeja, ketä mä en niin tunne. Siis. Mutta mä en näe, jos mun kaverit jotkut tykkää, paitsi 3 päivää myöhemmin. Mm-hmm. Niin tää on tosi vaikea, että jos joku komea poika tulisikin mulle vaikka tai tykkäisi jostakin kuvasta, niin mähän saan tietää sen siinä vaiheessa, kun mä niin tajun mennä katsomaan sen sitten joku 6 päivää myöhemmin. Niin, totta. Kun en mä ikinä katso, ketä mun niin storeja tykkää. Joo. Sitten mä välillä saatan katsoa vaan kaikki, että ketä näistä on tykännyt. No mutta lähdetkö sä ikinä siihen semmoiseen tykkäysrumpaan niin kuin mukaan, että sä tykkäisi just, ja sit sä katsot, että kukas tää Jorma-Pekka onkin hemmetin Minä en harrasta Jorma-Pekan kanssa mitään tällaista tykkäyssotaa tässä. Sä selkeästi harrastat, koska nyt ihan... Niin harrastan. Oikeesti mä mitä jos kuvat loppuu kesken, sitten kumpikaan näitä viestiä ja sitten ei enää opita tykätä. Aletteko te sitten niitä kohokohtia käymään läpi? Todennäköisesti. Oikeesti nyt täytyy lopettaa. Ja siis toi on kanssa outoa, kun on sellaisia miehiä, jotka on vaikka vitun kuumia tai jotakin. Ja sitten ne reagoi sun storei, mutta sitten ne ei niinku laita mitään viestiä. Joo. Niin mitä mä vastaan tohon? Peukkun. Niinku mitä? Laita peukku. Eikö mä aina välillä mietin, mitä me tässä haetaan. Niin. Oliko toi tommonen, että hei, olipa hyvänäköinen kuva, mutta en halua puhua sulle muuten vaan. Vai että hei, tää oli mun tapa aloittaa keskustelu. En mä tiedä, en mä osaa lukea sua. Niin. Ole hyvä ja kirjoita, mitä asiaa sulla on. Joo, yleensä mitä suorempaa puhuu. Niin joo, niin ei kun se toimii, mutta jengi varmaan ajattelee, että tommonen, että no moikka, mitäs teet viikon päästä? Ei kun ajattelin vaan kysyä. Mm-hmm. Ei kun sanot, että moi, lähdetäänkö Espanjaan viikon päästä, piste, lennot on tässä. Joo, let's go. Kysymysmerkki. Joo. Mä vastaan joo, ei. Ja sitten Jorma-Pekka palotteella sut siellä Espanjassa. Maybe. No mutta sä oot jakanut sun sijainnin, niin mä en tiedä sitten, missä sun ruumissa on. Mistä palat löytyy. niin. Pitäisiköhän mun laittaa joku eartagi tohon mun kroppaan kiinni. Joo, jonnekin tonne, tiedätkö, ihon alle. Joo. Tois hyvä. Niin. Mut vähän niinku oudot noin kyllä niinku nykyään lähestymistavat, että niinku miesten somekäyttäytyminen on niinku mun mielestä outoa. On tommosia tosi kivoja, mutta edelleenkin syttynyt eniten niistä, jotka on mahdollisimman low key. Niin vaikka mä itse oon tommonen, en mä halua tollaista. Mä tarvitsen jonkun rauhallisen, kivan söpölinin, joka seuraa maks 300 ihmistä IG:ssä. Niin. Joo. Jep. Joo, ehkä mä vedän sen 300 sen raja. Oi, nyt alkaa olla kyllä aika matala toi raja. Joo. Mutta, tai siis mulla on 500 ja sä tiedät, että mä tiedän ihmisiä. Paljon ihmisiä. Niin. Ja mä seuraan yllättävän montaa niistä ihmisistä. Joo. Koska jos mä kerran nyt näen jonkun moro, niin en mä välttämättä olla seuraa sitä kyllä. Tai mun pitää olla vähän silleen kiinnostus, koska mä huomasin jossain vaiheessa, että mun omien niin kavereiden jutut meni ohi ja mulla silloin vituttaa Instagramin käyttö. Niin. Ja mä lopetin sen jossain vaiheessa ihan täysin. Mä en jaksa katsoa, kun mulla menee hermot, kun ne päivitykset tuli sinne ja kaikkea. Mä niin näe ihmisten juttuja. Jaa. Niin sen takia mä myöskään tykkää kenenkään jutuista enää, kun en mä näe niitä. Niin. Siis tämähän oli muuten Instagramiin liittyen outo keissi. Niin. Kun mähän silloin yksi kerta. Joo. Yhdessä vaiheessa mä näin useamman kerran yhtä tyyppiä. Joo. Ja mehän ei ikinä, me chattailtiin kyllä Instagramissa sekä WhatsAppissa, mutta me ei ikinä seurattu toisiaan. Mäkin teen tota. Joo, ja siis se oli aina ekana katsomassa minun storit. Aina. Eli se katsoi ne kuitenkin? Katso ja tykkään niistä, mutta ei me ikinä alettu seuraa toisiaan. Ja siis silloin, kun me tavallaan tavattiin ekan kerran, me tavattiin siis salilla, niin se oli itse asiassa pääsiäisen aikaa. Niin sitten me pääsiäisenä kävin paljon treenaamassa ennen kuin mä sitten jalat mennyt paskaksi sen jälkeen, että ne oikein voinut treenata. Niin oikeasti 20 minuuttia aina siitä, kun minä olin päivittänyt story, että mä olen siellä salilla, niin jumalauta kuule auto kaahasi siihen pihaan. Niin silleen, että se on sun koko päivä duuni katsoa, että onko Jani tänne päivittänyt lisää. Outo. Mutta mä mietin että miksi et sä sitä sitten alkanut seuraa, jos sä kaikkia muita sitten seuraat?
No kun ei se alkanut seuraa minua. En mä niinku ekana seuraa ketään. Joo, kato, joku rotii tähän touhuun. Eikö mä yritän aina sitä, että mä en seuraa ketään ja sitten ne on mulle esittää sen kysymyksen, että niin, että miksi et sä seuraa mua takaisin? Sitten vaan silleen. Oho! Hupsista. Huppiskeikkaa. Joo. Joo. Mutta onneksi mulla nykyään tulee niin paljon seuraajia tämmöistä meininkiä sinne koko ajan, että mä en oikeasti siis huomaa. En oikeasti huomaa. Mutta toi on vähän outo kysymys. Älä kysy mut, miksi mä seuraan sua takaisin. Mutta ei kun niitä niinku poikia sitten. Mutta mulla on tosi paljon poikia semmoisia, että mä en siis seuraa takaisin. Mm-hmm. Tai jos mä lirkuttelen niille jossain Tinderissä, niin miksi mä pitäisi seurata niitä IG:ssä? Paitsi jos ne on yksityisiä, niin sit mun on pakko käydä vähän stalkeroimassa. Mä en pysty stalkeroimassa ja on yksityinen. Niin joo. Miten muuten nyt sitten ajatellaan, että sä nyt vaikka rakastut? Joo. Niin tuotko siellä sitä enää niin somea julkista kumppania? Ai nyt sitten, jos rakastuisin tässä. Saattaisin, tai siis mä en usko, että mä postaisin siitä koskaan naamakuvia. Joo. Tai sen päätöksen mä oon nyt tehnyt siis mun edellisen parisuuden jälkeen jo. Naamakuvia en varmaan koskaan laittaisi enää. Että siis ihan kuin joku vauva olisi. Että niin. Sydäntarrat tulee sitten päälle tai vaikka paviaanit tai jotkut. Mä en tiedä mitä mä sitä keksinkään, mutta tai mä haluaisin, että se pysyisi silleen, että mulla on ihan sama, jos joku koko kylä tietää, kuka se on. Joo. Mutta mä en halua niin kuin vahvistaa julkista sitä missään vaiheessa. Mä en halua täkätä sitä mihinkään. Mä en halua niin kuin mitään yhteisjulkaisuja tai mitään tollaisia. Ei, joo, mulla on sama, mutta mä haluan kyllä silleen, että siinä vaiheessa, kun mä oon parisuhteessa, että jos minun profiiliin tietää, että juu. Joo, tai silleen, että siellä näkyy, että mä oon jonkun kanssa, mutta ei se ei ole henkilöllisyyttä. Ei, mutta mä en vaan haluaisi, että kukaan tietäisi, kuka se on, koska mä oon huomannut, että jengi pystyy stalkeroimaan näitä ihmisiä aivan siis niin kuin hulluna, että niin. Kerrankin oli yksi semmoinen feikkikäyttäjä, niin se seurasi siis minua, mun parasta ystävää, parisipoikaa ja mun eksää. Jaksa. Okei, toi on creepy. Joo, ja se mun paras ystävä oli vielä se mun eksän eksä. Niin jotenkin niin kuin, tiiäks, oli niin hullu kuvio. Ja mä mietin silloin, että mitä helvetin. Ja siis se viesti, minkä mä sain DM:ssä, oli niin kuin haukkuminen mun eksästä siis. Niin mä en tiedä, kuka ton on tehnyt ja minkä helvetin takia se tietää, kuka on parisipoika edessä. Ja miksi se sitä seurasi. Mä en ole ikinä ahdistunut noin pahasti mistään. Okei, toi oli niin ahdistava. Ja nyt mä tiedän, että joku tekee varmaan läpäillä, kun feikkikäyttäjä ja sitten etsii kaikki mun poikaista, että alkaa seuraa niitä ja sitten tulee laittaa mulle varmaan viestiä sitten. Ja sitten mä katson, ketä se seuraa ja sitten siellä on sitten koko lista. Oikein siis tsemppiä, jos joku jonkun yökyläkaverin henkilöllisyyden niin löytää somen kautta, ei ole mahdollista. On. Onko? On. Mä olisin itse ainakin löytänyt se joku 700 000 vuotta sitten jo. Okay. Mä olen niin paljon vinkkejä kyllä sitä annettu. Että no. Mä en ymmärrä noita feikkikäyttäjiä, koska siis mähän teen välillä sitä. Sä teet aina sitä. Jengi kyselee multa, että miksi Janita on estänyt, mutta sitten Janita estää kaikkien feikkiprofiilit. Joo. Ja jos sulla on yhdistetty profiili, niin sehän estää automaattisesti sen normikäyttäjän. Niin no. Ja jengi luulee, että sä oot estänyt tämän normikäyttäjät. Ja nyt mä naurattaa, koska nyt mä tiedän, että niillä ihmisillä on feikkikäyttäjätkin, millä ne on käynyt stalkeramassa. Niin, koska en mä niinku, joo, ellei sellainen mulla jotain hirveät törkyä, niin sit mä estän sinut. Mutta silleen, jos sä stalkkaat minua feikkikäyttäjällä ja minä satun selailemaan minun storia, niin adios. Sä voit katsoa minua ihan kuule omalla naamalla, eikä tarvii, koska jotenkin minulla tulee vähän pahat vipat. Mutta stalkkeroiko sä feikkikäyttäjällä? Onko sulla mitään feikkikäyttäjää? Ei mulla feikkikäyttäjää. Jos mä haluan stalkeroida, niin mehän mä jonkun minun asiakkaan käyttäjälle varmaan kahtomaan. Mä menen ihan omalla. Niin. Mutta en mä mulla on pokkaa. Mä en tiedä, että minkä takia, kun ei mä niinku kiinnosta kukaan. Tai silleen, että jos mä en halua jotain katsoa, niin todennäköisesti mä käyn omalla naamalla sen käynyt katsoa ja mä en niinku keksi ketään henkilöä, ketä mä haluaisin stalkeroida. Se ei saisi tietää. Joo, mutta mulla kävi kerran nolla juttu. Tiedätkö mitä kävi? No. Mä stalkeroin siis yökyläkaverin tyttistä silloin. Silloin joku tyttissä välissä. Ja niin kuin tämähän oli siis tosi mukava tyttö, että ei siinä. Menin sitten stalkeroimaan sitä. Saanko kertoa mitä tapahtuu? Mä en tahdo edes tietää. Minulla oli tää puhelin tässä auki. Mä kävin kattoo sitä sun eksä highlightia. Ja se on ollut koko ajan tässä auki. Niin me olin näköjään vahingossa tykännyt. Eiku Janita oikeesti, mä en jaksa. Mä alan itkemään. Ai mullakin. Ai saakeli, toi oli paha. Juuri sitä olin tässä kertomassa, että minäkin kävin kerran stalkeroimassa sitä yökyläkaverin uutta tyttistä ja tykkäsin sen kuvasta ja tajusin tunnin myöhemmin yökyläkaveri laittoi mulle viesti, minkä vitun takia oot tykännyt ton kuvasta. Ai oota, nyt mun pitää kerätä itseäni. Sitten mä laitoin, että hyvä kuva oli. Tykkäsin ihan vitun vahingossa. Mä näytin tyylin milliksi, että kato tässä se tyttö nyt on. Ihan tykkäsin siitä sitten. Mä käyn poistaa täältä. Noin.
Ja nyt mä tiedän, mun ex on nyt syö, että joo, toi niin puhuu paskaa taas toi akka musta, että nyt oikeesti Janitäkin on niin vittuilakseen tullut tänne tykkäille. Jos mä estän sen, niin se ei ehkä näe sitä. Joo. Oikeesti tää oli ihan vittu AK. Oikeesti nyt häveän. Mä oon estänyt sen mun mielestä. Estetäänkö? Kyllä. Joo. No niin, estetty. Oh. Kilaako sulle tulee ilmoitus? Joo, Janita Maria vähän tykkäilee kuvista. Oikeesti itkettää nyt tää tilanne. Ui. Oikeesti sä oot niin nolo. Niin on. Sä oot niin nolo. Mä en jaksa. Joo. Mut toi on kyllä paha. Sitten mä tulin kerran. No. Kun Instagramissa on se tutkikohta. Joo. Tää on niin noloa oikeesti. Mut siis mä selailin sitä. Siellä oli tyttöjä, poikia ja kaikkia. Mä olin vaan se, tosi hyvän näköistä porukkaa. Joo. Mä olin vaan sillä, että miksi nää, että mä tunnen näistä ketään. Mä siis tykkäsin, että kaikkien kuvista siinä näin. Who are you? Sitten mä tajusin, että mä olin siinä tutkikohdassa. Ja mä oon jotenkin tyttöjen 2016 vuoden kuviakin siellä varmaan tykännyt. Jengi on varmaan ollut, että vittu toi muija on stalkeri. Että mä oon varmaan käynyt niiden profiilissa sinne alle asti, teeks niinku ihan. Mut en vaan ihan tutkisivua kävin siinä läpi ja tykkäilin. Mä sanoin, onpa hyvän näköisiä pimmejä siinä. Siis. Ja silloin mä postasin IG:ssä. Mä olin, että mä oon tosi pahoillani, jos joku luulee, että mä oon käynyt stalkeroimaan siellä, koska mä aidosti olin vaan, että onpa hyvän näköisiä tyyppejä. Mä niinku tykkäsin niiden kuvista vaan. Joo. Mutta se tutkikohtahan ei kerro, että ne on jotain uusimpia kuvia, kun siellähän saattaa olla vaikka mitä. Niin jo, sinnehän nousee vaikka mitä. Herran mun vereni. Ai, hyvä, kun tää meni tästä, että puhutaan miesten somekäyttöön. Joo, sitten päätyy omaan. Omat sekoilut. Joo, ja sitten toinen kanssa, mikä on outo. Mulla on siis pari semmoista tyyppiä, jotka on julkisuuden henkilöitä, ja ne ei seuraa siis mua IG:ssä. Mm-hmm. Ei ollenkaan. Siis jotain sun kavereita? Ei, en tunne. Okei. En tunne todellakaan. Mutta ne aina käy tykkäilemään mun kuvista. Mm-hmm. Mutta ne ei seuraa mua. Mm-hmm. Niin mä en ikinä niinku tiedä, että onko se siis taas sitä, että ne on tullut jossakin vastaan tutkisivuilla. Vai niinku käykö ne oikeasti vaan vähän väliin mun profiilista tykkäilemään mun kuvista? Musta tuntuu, että meillä on pari samaa tyyppiä. No se on yksi jo, mutta on lisää vielä. Ai. Juu. Okei. Koska se on ihan tommonen juu. Niin mutta on vähän semmoiset, että välillä mä vaan mietin, että niinku, miksi noi tykkäilee mun kuvista. Joo. Ja sit kuitenkin ihan omalla profiililla, ihan omalla naamalla. Mutta ei me tunneta, ei me ole koskaan nähtykään. Ne haluaa jotain, siis miespuolisia henkilöitä. Miespuolisia henkilöitä. Ne haluaa sinun huomioon. Tai siis minun mielestä aina. Ja ne ei ole myöskään semmoisia, tiedätkö mitään vanhoja siis. Niin. Mutta kun siis minun mielestä aina tavallaan, kun minä näen sen niin, että jos joku mies nyt käy tykkäilemään mun kuvista ja tykkäilemään mun storista, niin sä haluat minun huomioon. Onko ihan vitun väärässä? Ellei se ole kaveri. No jos joku 6000 ihmistä tykkää mun kuvasta, niin mä en kyllä ajattele, että joka ikinen poika tykkäilee musta. No ei, mutta siis vaikka storeista. Mun storista ei tykkää kukaan. Eikö? Ei. Et sä näe niitä? Ei, kun silloin kun mä käyn katsomassa, siellä ei ole yhtäkään niinku, tuttua poikaa. Ai jaa, tosi harvoin. Joo. Yksikään mun tapailukumppani ei ole edes tykännyt mun kuvista. Yökyläkaveri on tykännyt tasan yhdestä storista koskaan, niin se on ollut läheiset kaverit storista silloin. Okei. Aika erikoista. Ei mistään. Parisipoika on tyyli tykännyt ikinä yhdestä storista koskaan. Ai jaa. Mistä mä olin tälleen. Ja se oli Priva-storissa. Okei. Mutta se oli semmoinen niinku pelleilykuva. Niin just niin. Ja tyyli kommentoisi, että on taas niin vitun hauska tyyppi. Mm. Ei kukaan, mä en tiedä. Siis mulla on niin outo miesmaku, että ei ne niinku tykkäile mun niinku mistään. Ai, koska minulla ne kyllä tykkää. Juskin tänään laitoi kivan selfien, kuule kun kerrankin ihmisen näköinen on, niin kaikki poikkikset on siellä kuule tykkäilemässä. Niin, ja joo, mä olin silloin, kun tuli se ominaisuus, että voi tykätä. Ja sitten mä olin että ehkä joku poika, no ei. Ipun korkealta ja kovaa. Ja nyt mä olin vaan silleen, että no ei enää ei tykätä. Niin ei sitten. Niin nyt mä en sitten, ei jaksa katsoa niitä. Okei. Ei siellä kuitenkaan ketä mä halusin nähdä siellä. Niin just niin. Maitsin nyt tää meidän kaikkien lemppari, joka on kaikkien DM:ssä. Se on itse asiassa tykännyt myös mun storeista. Joo, ei kun se on juu se. Mutta toikin on hauska, koska mehän ei seurata toisiamme. Sitten se seurasi mua, sitten se unfollows mut. Sitten mä en silti edelleenkään seurasta. Ja nyt se on alkanut uudestaan seuraamaan. Mutta kun sä ajattelee, että kato, kun se on minun ja sinun toisen kaverin kaveri, että niin nyt se haluaa olla sinun kaveri. Nyt tää on tiedotus tälle pojalle. Jos ikinä kuuntelet tätä, niin mä en aio seurata sua takaisin, niin sä voit ihan hyvin unfollowta tai silleen, mutta ei tarvitse koko ajan laittaa. Niin toikin on outo. Joo, toi juuri tämä käyttäytyminen, että jengi seuraa, sitten ne poistaa seurauksen, seuraa uudestaan. Niin. En ymmärrä. Mutta mulla käy välillä silleen, mä oon huomannut, siis mulla on yksi sellainen tyttö ehkä, ketä mä seuraan aina välillä. Mä seuraan sitä, koska se mun mielestä on ihan sika upea, se on niinku upea, siis se näyttää tosi upealta näin, ja se on mun mielestä hauska. Mutta sitten jossain vaiheessa joka kerta, kun mä käyn musta seuraa listaa läpi, mä oon se, että mä poistan kaikki, ketä mä en tunne tai silleen tiedä. Sitten mä poistan sen aina. Mutta sitten taas mä oon välissä, että onpa kivoja storeja, että mä taas alan seuraa sitä. Niin musta tuntuu, että se varmaan oikeasti luulee, että mä teen sitä koko ajan, että mä odotan, että se seuraa mua takaisin. Niin, totta. Vaikka oikeasti mulla on vaan niinku päässä vikaa.
Mä en vaan Hyvä osaa perustelu. päättää. Niin, totta. Joo. Mutta niin silleen, että kun toikin on semmoinen, niin kun mun mielestä se on vaan niin upea, että sit mä olisin, että mä taas seuraan. Vähän sama kuin joku Molly May. Mä aina välillä seuraan sitä, mä aina unfollaan sen. Joo. Joo. Niin. Sitten mä olisin, että en mä jaksa tulee vaan pelkkiä storeja. Mutta sitten taas mä olisin, että ihania jotain storeja, että haluan nähdä lisää. Niinpä. Sitten mulla aina vähän mieli vaihtuu. Mutta mä voin uskoa, että poikien kanssa toi ei ole se tilanne. Ei varmastikaan. Ei kyllä ne ottaa, että siellä seuraisi takaisin. Joo, ja sitten toi on välillä kanssa outoa, että mulla on pari tämmöistä somepoikaa, jotka on tehnyt silleen, että ne seuraa mua. Joo. Sitten mä seuraan takaisin niitä. Mm-hmm. Ne poistaa sen seurauksen ja alkaa seuraa uudestaan. Mikä särki tossa? No kato, silloin voi ottaa screenshotin siitä, että mä oon alkanut seuraa niitä ekana. Okei, jollain on kieroutunut mieli. Joo, ja mulla on niinku tää ei ole eka kerta, kun on käynyt, mutta ollaan käynyt monta kertaa. Joo, ja mä en tykkää tosta. Ja kun mähän on aina ottanut mun kaverille tyyliin screenshotin silleen, että ei nyt tarkoituksella, vaan silleen, että hei vittu, kato mitä helvettiä, miksi toi mua seuraa. Mm-hmm. Ja sit mä lähetän sen mun kaverille. Ja sit myöhemmin tulee viesti silleen. Ja sit mä oon huomannut että jos noin käy, mä oon unfollow saman tien, mä enää jaksa tuollaista pelleilyä. Ei hyvä. Ei hyvä. Teekö sä ikinä tolleen? Että sä alat seuraa jengiä ja sitten ne seuraa sua takaisin ja sit sä unfollowt ja seuraat uudestaan. Toi on vitun outoa. Niin on minun mielestä. Mut jengi tekee tota. Niin. Ja sit se sama kyseinen poika oli mennyt selittää jollekin pojalle, että joo, Krete on niin slaidannut mun DM:ää. Mä näytin mun screenshotit mun kaverille siitä, että hän on ensinnäkin itse laittanut viesti. Joo, ja sit se teki sen saman. Siis se laittoi mulle moi. Mä vastasin sille moi. Se poistaa sen moin ja laittaa mulle uudestaan moi. Ihan kun mä olisin sen DM:ää slaidannut. Mitä vittua? Kyllä voin kertoa, että itse tuntuu varmaan tuolla pojalla niin maassa, että ei niinku mitään rajaa. Mutta ihan sika outoa. Siis niin outoa some. Ja sit tollaisesta ihmisestä mun tulee vähän semmoinen, että en mä niinku jaksa. Ja sit mä huomaan, että aina jos pojilla on enemmän niinku IG-seuraajia, tai siis niinku silleen niinku vähän enemmän kuin vaikka se 500 sitten, niin niillä nousee jotenkin kusi päähän siitä, että niillä on niitä seuraajia. Niin no. Ja sitten mun mielestä ne jotenkin aattelee itsestäsi vähän eri tavalla aina. Totta. Että ne on jotenkin coolimpia mä en niinku ymmärrä, koska mun mielestä someseuraajilla ei ole mitään niinku vitsin merkitystä. Ei olekaan, kun tänä päivänä kaikilla on niinku, niitä yllättävänkin ja paljon. Ja mitä väliä sillä on, että montako tuhatta seuraajaa, tai mua ei kiinnosta mun omat seuraajat, tai mua ei niinku kiinnosta, koska anteeksi, mutta mä en hyödy siitä mitään. Niinpä. Ja aina mä huomaan, että siinä vaiheessa, kun mä postaan jotain niinku turhaa paskaa sinne, sitten mä tajun jossain vaiheessa, että vittu, mua katsoo monta ihmistä. Siis oli hauskaa siellä, kun oltiin katsoa Kupsi ja Ilveksen peliä, niin sitten siellä kuulutettiin se, että mä olin siellä katsomassa ihmisiä. Sitten mä olin vaan Gretelle silleen, että mieti sitä, että meillä on huomattavasti enemmän meidän Spotifylla kuin podcastillakin seuraajia, kuin mitä täällä on ihmisiä, niin ihan oikeasti tuli semmoinen olo, että nyt ja lopettaa paljonko podcast. edes on meidän podcastilla seuraajia Instagramissa? No aika monta tuhatta. Ei kun Instagramissa, ei kun Spotifysta. Spotifyssa? Joo, Spotifyssa on lähemmäs 10 000. Onko meillä on noin paljon siellä? Joo, joku 7. Okei. Joo. Eikö nyt ahistui sitten vielä niin enemmän? Oli, unohtaa aina kuinka paljon niinku jäppää täällä. Ja ihanaa oli siellä Kuopiossa kuule, kun me oltiin syömässä Greteen kanssa ja sitten siihen tuli yksi nainen. Ja sitten hän aloitti sen keskustelun, että anteeksi, että hän tullaan häiritsee meidän ruokahetkeen, mutta hänellä on antaa palautetta. Ja minun ensimmäinen ajatus oli, että ei saatana, että nyt en kuule olla ollaan tiukkia tätejä oltu siellä. Joo, töissä ollaan mokahtu jotain. Mutta ei. Mutta sitten hän oli silleen, että joo, että kun hänen teinityttö, oliko se, että hänen... Joo, jotkut lukiokaverit tai lukiossa ne kerääntyy yhteen ja sitten niinku kuuntelee tai katsoo meidän niinku jaksoja. Sitten meidän tulee itku. Joo, se oli niin symppis toi. Nee. Joo. Nyyhkistä, eli kiitos kun kuuntelit. Mutta toikin on silleen jotenkin niinku, joo, mutta palataan tuohon niinku story-juttuun, niin toikin on niinku outoa, että esimerkiksi mä en ymmärrä, kun mun niinku story katsoo aina silleen joku 20 000, niin niinku se on vissiin aika paljon. Tai silleen, että mä en aluksi edes tajunnut, että se on noin paljon, kunnes mun kaveri oli vähän silleen, että sillä oli saman verran seuraaja kuin mulle, ja se oli vaan, että mitä, että miksi noin paljon katsoo. No mieti sitä stadionia, kuinka monta kertaa siellä pitäisi olla enemmän ei ihmisiä. Kun tää. Mä yksi päivä mietin, kun mä katsoin TikTokissa jonkun videon, missä luki, että niinku tämän verran on näin monta tuhatta ihmistä ja tämän verran näin. Mä ahistuin. Joo. Mä olin ihan silleen, että niinku mitä. Niinpä. Ja sitten jos miettii omikin jotain profiilin näyttökertoja, niin että paljon jengi kattoo edes sitä profiiliä, niin mä oikeasti ahistun. Niin kuin puhutaan miljoonista. Ja sit mä oon vaan täällä silleen, niin kuin, että ei kukaan, niin kuin, ei. Siis kunhan nyt söin tänään jonkun piknikin uuniperunan, niin laitoin sitä kuvan vaan. Niinpä. Että ei ketään kiinnosta. Jep, mutta nyt alkaa varmaan ole kuule taas meidän jäppäilyt niin kuin tässä, niin yhteenvetona, mitkä on Krete miesten somekäyttäytymisessä green flagit? Green flagit, jos seuraat alle 300 ihmistä. No minulle riittää se alle 600, tuo 300 on paha, mutta jatka vaan. Okei. Ja 50% niistä ei ole naisia. Mm-hmm. Joo. Joo.
Tai silleen, toikin jos seurat pelkästään naisia, niin se on vähän red flag. Mm-hmm. Mut silleen. Joo. Sitten seuraava green flag, mikä meillä on se, jos ei postaa, tai jos postailee niin kuin jotain hauskoja kivoja juttuja, mutta ei semmosia, tiedätkö, ne kattokaa tässä mun lihakset on vähän tyyppisiä. Niin jos on pelkästään tollasta. Niin on. Ja sitten green flag on also, jos suakaan ehkä seuraa niin montaa tuhatta ihmistä. Niin, ja jos sä et ole kaikkien DM:ssä. Joo, se on hyvä. Tai kaikkien ja sulla ei ole kommenttiboksissa. outo somekäyttäytyminen, mitä me nyt tässä lueteltiin. Niin just niin, jep. Ja jos tykkäät jostakin, jos laita sen DM, mutta älä ala mitään tommosia tykkäyspelejä tai jotain alan seuraamaan pelejä pelaamaan. Niin outoa. Niin no minunkaan se voi ehkä toimia, mutta kuitenkin kunhan jossain vaiheessa sinne DM:ssä laidaan. Niin, mutta kun ei ne teistä yleensä. Ai, kyllä ne yleensä minulla sinne joskus tullaan sitten. Joo, mä oon niin outo, että ei ne varmaan uskalla tulla mun DM:ään. Mä oon niin tiukka täti. Olisiko se kuule purkissa taas tällä kertaa? Joo. I will miss you. Valokin sammu, nyt tuli pilkku. Ai, sammuko täältä? Nyt tuli. No nyt tuli pilkku, nyt täytyy lopettaa äkkiä tästä baarista ulos. Ja jos te haluatte yhtä hyvän podcastin kuin meillä, niin sitten tervetuloa Pora Studiokselle. Eli Cowboy Reindeer Cowboys. Jompikumpi tuottaa tämänkin podcastin. Se lukee tässä alla kuitenkin jossain. Ja sitten täällä Pitäjänmäessä me taas ollaan. Joo. Ja ollaan taas ensi viikolla, joten ensi viikkoon. Niin. Moi moi. Moikka.